Joo. Hei, huomenta. Kello on 8.30 ja tervetuloa linjoille. Tässä porukkaa varmaan liittyy pikkuhiljaa ja me ollaan luvattu myös sitten tämä tallenne jakaa tämän webinaarin jälkeen. Mun nimi on tosissaan Jonne Hirvonen, toimin Growth-Netin Upsellerissa ja on vähän tämän webinaarisarjan isäntä ja haluaisin esitellä mun kollega Laura. Ole hyvä. Hyvää huomenta munkin puolesta. Mä oon tässä Upsellerilla Conversation Designerina ja tämmöisen palvelumuotoilulliselta kannalta katson näitä liiketoiminnan kehityshankkeita, mihin botti vahvasti myöskin kuuluu. Kyllä, ja tämä webinar-sarja, mikä me aloitettiin jo tuossa syyskuussa, niin tavallaan meillä on ajatus, että tämä on tarkoitettu liiketoimintapäättäjille, jotka ovat suunnittelemassa chatbotin kehittämistä, hankkimista tai haluaa kehittää nyt olemassa olevia botteja paremmaksi. Ja tänään tosissaan käydään keskustelua siitä, että minkälaisia liiketoimintahyötyjä noita erilaiset chatbotit voi odottaa, koska niitä on kuitenkin markkinassa hurjan paljon ja sitten tuolta rapakon takaa tulikin uusi palvelumalli tuossa aikaisemmin, mutta tänään ei mennä siihen niin syvälle. Mutta jos katsotaan, me yritetään pitää tämä aika tiukkana pakettina, käydä tuohon 25 minuuttiin nuo aiheet. Eli meillä on intro, käydään sitten, että miten määrittää ne liiketoiminnan tavoitteet sille chatbotille, mitä liiketoimintahyötyä ne chatbotilta haetaan ja minkälainen botti on sopiva eri tavoitteisiin ja sitten käydään tuossa lopussa vähän yhteenvetoa ja keskustelua. Eli varsin selkeä agenda tälle aamulle. Ja tuossa alustuksena, niin mitä me nähdään ja mihin me uskotaan ja mitä Accenturekin on tuossa 3 vuotta sitten jo ja ennustunut ja puhunut, eli 50% uskoo, että ne voi ratkaista tuon ongelman nopeiten tekoälyn kanssa ilman, että tarvitsee ihmisasiakaspalvelun kanssa asioida. Ja 50% kokee hyödylliseksi, että on mahdollisuus saada palvelu ympäri vuorokauden. Ja 41% uskoo, että virtuaaliapureiden kanssa asiointi vähentää tarvetta asioida ihmisasiakaspalvelun kanssa, mikä on varsin selkeää. Ja tässä tämä virtuaaliapuri-termi kattaa hyvinkin monenlaiset erilaiset botit. Ja siihen jatkona, että nämä virtuaaliapurit koetaan hyödyllisesti tilanteessa, joissa halutaan saada sitä tiettyä tietoa tulo-ohjatuksen oikein verkkosivun tai sisällön pariin. Eli se on hyvin ohjaava, mihin mennään kohta myöhemmin pidemmälle. Mutta jos mietitään, Laura, suunnittelun näkökulmasta, niin tavoitteet. Mitkä on hyviä tavoitteita chatbotille? No, ehkä kannattaa lähteä sieltä, että mitkä on ne liiketoiminnan tavoitteet, ja nehän on usein liikevaihdon kasvattaminen ja paremman tuloksen saaminen pienemmillä kustannuksilla, uusasiakkaiden hankinta, asiakasuskollisuus ja tavallaan se palvelun laatu ja palvelun myöskin tuotteiden laadun kehittäminen. Bottihan on tässä niin kuin loistava työkalu, koska se tarjoaa sitä palvelua 24/7 ja vastaa nopeasti ja pitää asiakkaat tyytyväisenä ja pystyy ohjaamaan. Sillä pystytään lisäämään myyntiä ja tehokkuutta siihen asiakaspalveluun, josta voidaan saada sitten kustannussäästöjä. Ja näiden tavoitteiden määritteleminen sen suunnittelun alkuvaiheessa on tosi tärkeää. Ja sen takia usein Jonnekin, kun hän myyntipalveluita aloittaa, niin utelee niitä kävijämääriä siellä sivulla ja mitä ne asiakkaat tekee siellä sivulla. Että mitä paremman botin haluaa saada aikaiseksi, niin sen paremmin on tunnettava se asiakaskunta, joka siellä verkkosivulla pyörii, ja sitten määriteltävä tosi tarkkaan ne tavoitteet, että mitä sillä botilla halutaan saavuttaa, ja mietittävä, että mitkä ne on ne mittarit, millä sitä bottia mitataan. Niin silloin on niin kuin mahdollisuus suunnittelun kautta saada se paras mahdollinen aikaiseksi ja sitten myöskin saada niitä tuloksia ja seurata niitä tuloksia. Ja tässä nyt niin kuin esimerkinomaisesti on kustannussäästöjä esimerkiksi asiakaspalvelun puolella. Voi tulla siitä, että tällä hetkellä esimerkiksi tulisi noin 10 000 sähköpostia kuukaudessa, joiden käsittely maksaa maltaita, varsinkin jos ne tulee sellaisessa vapaassa muodossa, että asiakas saa ihan itse kirjoitella vapaasti sähköpostia ja kysellä niitä asioita.
Ja usein sieltä sit puuttuu sellaisia asioita, mitä sen asian käsittelyyn tarvitaan, ja siitä syntyy semmoinen sähköposti ping-pong. Näillä bottiratkaisuilla usein pystytään niin kuin ohjaamaan ja ratkaisemaan 30-70 enemmänkin jossain tapauksissa niin näistä yleisimmistä asiakaspalvelutapauksista. Ja sitten toinen, mitä siellä pystytään vielä tekemään lisäksi helpottamaan sitä asiakaspalvelua, niin kerätä sitä tietoa määrämuotoisesti niin, että sitten syntyy säästöä siitä, että niiden asioiden käsittely ei mene sellaiseksi sähköposti pingpongiksi, vaan siellä on suoraan ne tiedot, mitä asiakaspalvelija tarvitsee, jotta hän saa sitten sen asian hoidettua eteenpäin. Kyllä, hyvä Laura, ja kyllä mekin katsotaan, niin kuin mitä meidän botit ratkoo, niin tavallaan sillä saataan käsitellä jopa melkein 300 000 viestiä vuositasolla, että tuo 10 000 sähköpostia tai 10 000 viestiä kuukaudessa ei ole edes pahakaan määrä vielä. Mutta hei, loistavaa. Siihen vielä puhelut päälle. Just näin, että tässä oli ääri yksinkertaistettu esimerkki. Kyllä, näin yksinkertaistahan se ei tietenkään todellisuudessa ole, mutta jollain tavalla sitä on hyvä päästä hahmottamaan. Hyvä. Intro on käsitelty, käyty vähän miten määrittää se liiketoiminnan tavoite chatbotille, että onko sitten asiakaspalvelun tehostaminen, myynti ja liikevaihtoa, mitä vaan asiakastyytyväisyyttä. Mutta jos mennään niin kuin yleisiä hyötyjä liiketoiminnalle, me ollaan käyty paljon keskustelua, yleensä käydään markkinointipäälliköiden, markkinointijohdon kanssa, myyntijohdon, asiakaspalvelujohdon kanssa, niin me ollaan koostettu vähän niin kuin koko tämä pääviesti hyvinkin selkeästi niin kuin 3 kategoriaan. Ja jos miettii brändiä ja viestintää, niin mikä se chatbotin niin kuin hyöty on, niin ajatellaan niin normaali niin kuin maailmaa, missä me tavataan ja huomioidaan ihmisiä. Me tervehditään tietysti sitä asiakasta. Botit on kyllä tavoitettavissa 24/7, että vähän paremmin kuin se ihminen aina välillä. Ja pystytään sitten myös palvelemaan niin kuin 1 tai 1000 asiakasta samaan aikaan arkena ja pyhänä. Eli siinäpä niin kuin suurimmat, isommat hyödyt on niin kuin brändin ja viestin kannalta. Mutta myös se, että se lisää dataa asiakkaista, että saadaan niitä työkaluja liiketoiminnan kehittämiseen, milloin asiakkaat asioi, mitä ne hakee, mitä ne haluaa selvittää. Ja nyt mekin ollaan seurattu paljon niin kuin ratkaisuastetta, että kuinka hyvin pystytään ratkaisemaan se asiakkaan tietty kysymys tai haaste, mikä se hänellä on mielessä. Mutta miten Laura asiakaspalvelun näkökulmasta tuossa tavoitteessa meillä oli esimerkkiä siitä, niin miten me nähdään asiat? No, asiakaspalvelussa tietenkin se tärkeä puoli on se, että silloin kun se asiakas on valinnut kanavaksi botin ja haluaa asioida botista, niin on tärkeää, että se saa myös sen asiansa joko käsiteltyä loppuun asti tai vähintäänkin vireille siellä botin kanssa. Ja se koetaan tosi tärkeäksi asiakastyytyväisyyden kannalta, että se asia hoituu niin sanotusti yhdellä kerralla siinä kanavassa, eikä sitä asiakasta myöskään pallotella eri puolille. Botti on usein tosi kustannustehokas ratkaisu, koska sillä pystytään tosiaan ottamaan sieltä se noin 80%. Me käytetään sellaista nyrkkisääntöä Pareto-periaatteessa, että noin 80% kaikista keskusteluista koskee noin 20% niistä asioista, mitä se yritys tekee. Eli suurin osa ihmisistä kysyy hyvin pientä osaa niistä asioista, mitä kaikkea he voivat kysyä. Ja ne 20% on yleensä sitten se, mitä botilla kannattaa lähteä ratkomaan. Se säästää resursseja ja sitten se säästää myöskin niitä oikeiden ihmisten ja asiakaspalvelijoiden resursseja siinä, että he pystyisivät keskittymään tärkeimpiin asioihin ja sellaisiin, mitä se botti ei pysty hoitamaan, niin heille vapautuu sit aikaa sieltä. Botit on ohjaavia, ne auttaa löytämään oikeita asioita, ne auttaa löytämään ne nopeammin, ne pystyy tarjoamaan strukturoitua tietoa myöskin sit sinne asiakaspalveluihmisille ja sitten ne pystyvät integroituessaan järjestelmiin niin tarjoamaan myöskin tosi personoitua tietoa ja myöskin sen asiakkaan vaikka omasta sopimuksesta tietoja suoraan siitä botilta. Ja se on sellainen palvelu, joka ihmiset kokee todella niin kuin tärkeäksi nopeuden ja saavutettavuuden lisäksi. Eli muistaakseni botilta voi jopa kysyä, että milloin on mun saunavuoro ja botti osaa vastata siihen. Eräs meidän bottimme osaa vastata siihen. Kaikki yritykset ei tarjoa saunavuoroja. Kyllä. Mutta joo.
Jes, hei, ollaan käsitelty brändiä ja viestintää, sitten on asiakaspalvelupuoli, mutta jos mennään tuohon myynnin tukeen ja kasvuun, niin siinä mielessä ollaan, jos mennään tätä normaali kivijalka-analogiaa ja siihen rakennettuna, mitä lisäarvoa se chatbotti tuo, niin tavallaan ne on yleensä paikalla, kun asiakas on, eli yleensä se on se 24/7, enempää ei pysty tarjoamaan, ja tavallaan pidetään huolta, että se asiakas ei klikkaa sinne kilpailijan sivulle. Ja periaatteessa, jos chatbottia halutaan optimoida sen myynnin suhteen, ottaa se huomioon, niin saadaan kerättyä liidejä, tarjouspyyntöjä, pystytään kartoittamaan asioita, mitkä on niin kuin olennaisia, jolloin sitten saadaan nostettua sitä konversiota siinä mielessä. Ja tietysti sitten, jos on sellainen asia, mistä nyt ei pysty tarjouspyyntöä pyytää heti tai saada sitä kauppaa hoidettua, niin ainakin saadaan varattua aika asiantuntijan kanssa, jolloin pystytään ohjaamaan siinä ostoprosessissa eteenpäin. Eli varsin selkeitä hyötyjä siinäkin mielessä, että mekin kun suunnitellaan niitä ja mietitään, niin katsotaan sitten aina asiakkaan tosissaan sen tavoitteen mukaan, että minkälainen ratkaisu sopii ja mitä asioita sitten nostetaan esille ja tietysti kehitetään sen mukaan, mitä halutaan saada aikaiseksi. Joo, suunnittelussa usein niin siinä kohdassa, kun ne tavoitteet määritellään, niin määritellään myös tietyt tärkeimmät goalit, että mihin ne asiakkaat sieltä botilta halutaan ohjata tai minkälaiseen niin kuin toiminnan tai call to actioniin ne halutaan ohjata. Ja sitten se riippuu juuri siitä, että lähdetäänkö tekemään täysin niin kuin asiakaspalvelullista vai myynnillistä bottia, että miten ne on, mutta silloin ne goalit ja niitä pystytään sitten analytiikasta seuraamaan ja myöskin seuraamaan sitten ihan sinne kauppaan asti joissakin tapauksissa. Hyvä. Nyt voitaisiin sukeltaa tiukasti tämän niin kuin webinaarin varsinaiseen niin kuin pihviin. Tässä oli paljon perusteltua ja hyötyä liiketoiminnan eri näkökulmasta. Niin mennään Laura vähän katsoa, että minkälainen botti on sopivi eri tavoitteisiin. No, mä otan nopeasti sen, että tähän alkuun, että bottejahan löytyy laidasta laitaan ja erilaisia versioita. Ja tämä yksinkertaisin ja nopein, helpoin, kevyin, helppo toteuttaa on tällainen nappibotti, painikepotti. Tässä esimerkissä on nyt Rantalaisen botti, jossa on sit meidän chatti kyllä siellä perässä, mutta se on tyypillistä myös tällaiselle painikebotille, että siinä pystytään niin kun selkeitä, yksinkertaisia asioita esittämään, että jos se palvelu on suhteellisen rajattu, niin tämä on erittäin toimiva ratkaisu, ja jos niitä käyttötapauksia, mitä asiakas tulee hakemaan, niin on rajattu määrä, niin myös silloin on toimiva ratkaisu. Tämmöinen nappibotti toimii sillä tavalla, että siinä on niin sanottuja kysymys- ja vastauspareja, eli siellä on valmiiksi määritelty ne kysymykset ja valmiiksi määritelty tietyt vastaukset, ja ei ole avointa kenttää, mihin asiakas voi sitten kirjoittaa omia kysymyksiänsä, vaan navigointi tapahtuu noiden buttoneiden tai nappuloiden avulla, eli siellä on niin kuin selkeät sävelet ennalta suunnitellusti. Se tekee näistä ehkä vähän heikommin skaalautuvia, että sit jos tarvitsee laajentaa tai joku tilanne muuttuu, niin se vaatii pikkasen sitten työstöä siellä taustalla, mutta muuten niin kuin erittäin toimiva viestinnässä, markkinoinnissa ja tämmöisissä tiedotustyyppisissä asioissa, että jos tapahtuu vaikka liiketoiminnassa jotain, mikä pitää asiakkaalle tiedottaa, niin tämmöisillä boteilla voidaan myös sitä edistää. Ja sitten näistä ehkä liiketoimintahyödyistä, mitä tällä voidaan saavuttaa, niin on se, että tällä pystytään tosi tehokkaasti ohjaamaan niitä asiakkaita siellä verkkosivustolla, niin että löytää sen tiedon, mitä ne on etsimässä. Ne löytää ehkä jotain tietoa, mitä ne ei tiennyt olevansa etsimässä, eli tällä voidaan myös tiedottaa. Ja sitä kautta voidaan myös kerätä liidejä tai yhteydenottoja tai esimerkiksi jäsenyyksiä tai mikä se sitten on se goali, mikä on niin kuin se tavoite. Ja sitten pystytään ohjaamaan asiakasta itsepalveluun. Ja tämän tyyppisellä botilla voidaan myös siellä itsepalvelun sisällä antaa ohjeita, että mistä tietyt asiat löytyy tai mitä kaikkea siellä itsepalvelun piirissä voi toteuttaa. Ja sitä kautta sitten saadaan yleensä aika hyviä tuloksia. Eli aktivoi ja ohjaa. Aktivoi ja ohjaa, tiivistetysti kyllä.
No niin. Ja on suhteellisen helppo ja nopea toimia ja rakentaa. Hyvä. Mitäs sitten, kun mekin puhutaan paljon niin kuin AI-chatbotista ja tekoälystä ja muusta, niin tavallaan mitäs kaikkea lisää tällainen ratkaisu tuo sitten? No, tällainen ratkaisu tuo, ja näitähän ihan puhdasverisiä AI-chatbotteja, niin meilläkään ei varsinaisesti ole, mutta ne on tämmöisiä yhdistelmiä. Mutta tämmöinen keskusteleva AI-chatbot tuo sitten sen mahdollisuuden, että siellä on se kenttä, johon asiakas pystyy kirjoittamaan. Eli siellä se botti navigoituu luonnollisen kielen tunnistamisen kautta, ja se on dynaaminen, eli periaatteessa mistä kohdasta vaan sitä bottia pääsee mihin kohtaan vaan, eli kirjoittamalla voi niin sanotusti oikaista, ei tarvitse edetä sitä valmiiksi mietittyä nappipolkua pitkin, ja sitten jos ei sieltä napeista löydy sitä oikeaa valintaa, niin sitten tavallaan se homma päättyy jumitilaan, niin sitten tämmöisellä AI-botilla pystytään niin kuin tuomaan rajaton määrä sinne käyttötapauksia, ne on helppo skaalata, helppo niin kuin laajentaa sitä, kun palvelut laajentuu, ja kirjoittamalla sinne vaan uusia asioita ja uusia tunnistuksia. Se oppii, ja ne algoritmit sit paranee niin sanotusti ajan saatosta, eli mitä enemmän sinne saadaan asiakasdataa, niin se botti ja sen osaaminen vahvistuu. Ja sitten sitä tietenkin tuetaan tällä AI-trainingillä, eli seurataan niitä keskusteluja, mitä se botti käy, ja vahvistetaan sitä botin osaamista sillä, että sitten ihminen käy tavallaan kuittaamassa, että botti on osannut oikein. Ja se, mikä siellä on myös hyvää, on se, että kun ihmiset saa kirjoittaa vapaasti, niin tämä on niin kuin oivallinen tapa myös kehittää niitä palveluita ja toimintaa, koska sinne sitten myös tulee sellaisia kysymyksiä, jota ei välttämättä ole osattu ajatella, että asiakkaat haluaa kysyä, ja niistä sitten voidaan niin kuin aina jatkokehittää sitä bottia ja myös palveluita välillä. Joo, kyllä niin kuin loistava niin kuin asiakasdatan lähde, kun syksyllä aikaisemmassa webinaarissa puhuttiin siitä, että yritykset haluavat sitä 360 näkymää, niin tavallaan boteista ja live-chateista saadaan sitä niin kuin päivätason dataa aika hyvin. Ja tuossa aikaisemmin mainitsinkin sen niin kuin tavallaan, mihin botti osaa vastata, että milloin on mun saunavuoro, niin ilmeisesti just tämän tyyppinen keskustelu AI-chatbotti osaa siihen vastata hyvin. Joo, eli sitten kun se on integroitunut, se kyseinen botti, tässä nyt on esimerkkinä Euromasterin botti, joka osaa sitten integraation kautta hakea rekisterinumerolla oikeita renkaita, eli tietyn rengaskoon renkaita, ja tarjota tavallaan vaihtoehtoja ja myydä niitä renkaita, mutta siellä botissa, joka näitä saunavuoroja osaa tietää, niin siinä on taas rakennettu tunnistus sitä kautta, että kun asiakas on kirjautunut sinne omaan asiakasportaaliinsa, niin se botti pystyy tunnistamaan sen asiakkaan, ja silloin se pystyy hakemaan sitä tietoa sieltä asiakkaan omista tiedoista, joka totta kai sitten poistaa sen tarpeen olla yhteydessä johonkin muualle. Hyvä. Miten se liiketoiminta hyödyttää tämän tyyppisessä ratkaisussa? No, tämän tyyppisessä ratkaisussa nämä soveltuu sitten nimenomaan tämmöisiin isojen volyymien asiakaspalvelubotteihin, että täällä pystytään niin kuin parantamaan just sitä itsepalvelua, pystytään niin kuin tehostamaan sitä ja vähentämään niitä asiakaspalvelun muita kontaktimääriä, eli sieltä sähköpostia, puhelinta ja chattia, eli tämä voidaan kytkeä myöskin sitten niin, että tietyissä kohdissa, missä botti ei osaa vastata, niin kytketään sitten sinne vielä live-chatti perään, mutta silloin botti tietyllä tavalla niin kuin ottaa siitä päältä sen raskaimman kuorman, ja sitten ne haastavammat tapaukset siirtyy sitten eteenpäin käsiteltäväksi. Eli käytännössä tässä niin kuin se isoin hyöty on se, että täällä yleensä asiakas saa sen asian ratkaistua ja hoidettua loppuun asti, tai vähintäänkin vireille. Koska sitten tähän voidaan tosiaan kytkeä vielä niitä lomakkeita sun muita perään, että saadaan kerättyä se tieto. Hyvä, kiitoksia. Eli sitten kanssa haluttiin nostaa tämä hybridipottipuoli, eli tavallaan tuossa vähän mainittiinkin aikaisemmin siitä, niin mitäs tämä yhdistää? No, tässä ehkä nyt vielä sanoisin, niin kuin sanoin jo tuossa alussa, että useimmat botit on tällaisia hybrideitä, ellei ne ole
nimenomaisesti vain hyvin pientä yksityiskohtaa koskevia nappipotteja niin meidän esimerkiksi ratkaisuista. Eli tämä nyt sitten yhdistää molempien parhaat puolet, ja tässä on se etu, että tavallaan ihminen voi kirjoittaa vapaasti kenttään, mutta se botti voi antaa myös jatkokysymyksiä, se voi antaa niin kuin täydentävää vastausta, tai se voi antaa tavallaan pikavalintana niin sanotusti niitä vaihtoehtoja, mitkä todennäköisesti on sitten jatkokysymyksiä sen asiakkaan mielestä. Ja tämä on kaikista tehokkain tietenkin tapa rakentaa sitä bottia niin, että koska tässä sitten myös on se laajentumisen mahdollisuus ja monesti liiketoiminta kasvaa ja kehittyy. Ja markkina muuttuu, niin kuin ollaan huomattu. Muuttuu, kyllä. Joo. Ja eli periaatteessa katsotaan yhteenvetoa, me käytetään asiakaskeskustelussa aika paljon tätä kalvoa, missä katsotaan, että missä kohtaa eri ratkaisut toimii hyvin, kun miettii sitä kuluttajien tai yritysten päätöksentekoa. Jos mietitään tuosta, mistä alkuun tänä aamuna lähdettiin liikenteeseen, oli tuollaisia painikepotteja ja liidipotteja, ne toimii tosi hyvin tuossa tietoisuusharkintavaiheessa, kun helpotaan sitä navigointia ja auttaa löytää nyt kiinnostavia sieltä nopeasti. Tai sitten halutaan kerätä myynnille kuumia liidejä ja laadukkaita yhteydenottoja. Ja sitten tavallaan, mitä me nähdään, niin ehkä tuolla asiakkuusvaiheessa paremmin toimii sitten nuo tekoälyyn hyödyntävät keskustelut, chatbotit, jolloin ne tarjoaa vastauksia niin yleisimpiä kysymyksiä. Ennen kaikkea, kun ne on integroituna niin yrityksen taustajärjestelmiin, niin siellä pystyy ratkoa niitä asioita, olkoon sitten rengasasioita, saunavuoroja, silmälaseihin, piilalinsseihin ja muihin liittyviä asioita tai sopimuksiin liittyviä, niin sitten ollaan aika pitkälle siinä asiakkuusvaiheessa. Ja jotta meille jää tuohon loppuun mahdollista keskustelutilaa, niin yhteenvetona, jos me katsotaan, niin miten näistä saa sitä liiketoiminnan hyötyä, niin ison kakku on siinä, että saadaan automatisoituista asiakaspalvelua, saadaan lisättyä sen verkkosivuston konversioa ja myyntiä, ja sitten saadaan palveltua niitä asiakkaita niin kuin 24/7, 365 niissä relevanteissa kanavissa, missä ne asiakkaat haluaa asioida. Ja me ollaan tietysti huomattu se, että kun rakennetaan noita monikanavaisia ratkaisuja, hyödynnetään niin kuin live-chattia ja bottia sen asiakkaan tarpeiden mukaan, niin kyllä ne asiakkaat asioivat niissä kanavissa, missä se on niin kuin helpointa. Eli tavallaan kun otetaan bottikanava tai live-chattikanava käyttöön, niin tavallaan se kanavan käyttö vähän kasvaa siellä, koska se on niin kuin helppoa ja sujuvaa asiointia. Ja ehkä just miten me nähdään, kun tehdään paljon näiden kanssa hommia, niin ne isommat hyödyt saadaan sitten jatkuvalla kehityksellä, optimoinnilla ja tiivillä yhteistyöllä, että sen takia meillä on pitkäaikaisia isoja asiakkaita, että saadaan niitä tuloksia tehtyä ja rakennetaan niitä palvelumalleja ja ratkaisuja siitä, että ne oikeasti auttaa, koska niin kuin maailma meidän ympärillä muuttuu hurjan paljon. Kun Laurilla ajatuksia tähän loppuun, ennen kuin mennään mahdollisiin kysymyksiin ja keskusteluun. No, siirrytään vaan sinne kysymyksiin ja keskusteluun. Mielellään vastaamme niihin. Kerrankin pysyttiin niin kuin aikataulussa hyvin. Onko siellä, Nikke, onko meille tullut, mä koitan kahta ruutua tässä katsoa, niin onko siellä tullut mahdollisesti niin kuin pikaviestin kanavissa kysymyksiä vai onko siellä sitten livenä, kuka haluaa olla rohkea ensimmäinen ja hyödyntää mahdollista vähän kysyä ja keskustella aiheesta? No mä pistin tassun heti pystyyn. Kiitoksia, Laura. Ja jos saan kysyä, niin kysyisin sellaista, että kun meillä kulttuuri- ja luovilla aloilla on paljon tämmöisiä isoja oopperataloja ja isoja teatteritaloja ja sitten on kaikenlaisia gallerioita ja kaikenlaisia tämmöisiä lämpiminä pidettäviä tiloja. Ja nyt sitten paljon on keskustelua siitä, että voisiko näitä tiloja vuokrata eteenpäin kustannustehokkaasti ja miten voisi niin kuin palvella niitä kyselijöitä helposti. Niin onko näissä teidän poteissa semmoista mahdollisuutta, että voisi ikään kuin saman tien siellä nettisivulla chattipotissa katsella, että jaaha, tuolla kaupungin museolla on tämmöisiä tiloja ja
ja browsailla nopeasti siitä kännykällä vaan, että vilkasta ne tilat läpi ja sitten todeta, että no ei nämä käynyt mulle, siirrynpä tonne katsomaan noita Oopperatalon tiloja. Niin pystyykö tämmöistä tekemään? Pystyy tekemään. Mä tässä samalla aivoni ruoksuttavat. Suurimmassa osassa meidän ratkaisuista ne on tietenkin sillä, että se botti ohjaa osittain sinne verkkosivuille, missä on sitä lisätietoa. Mutta me pystytään kyllä tekemään myös niin, että me tehdään tavallaan niin kuin erillinen ratkaisu sillä tavalla, että se botti, se riippuu missä se data tavallaan sijaitsee, että mistä sen botin pitää hakea sitä, koska tuossa on varmaan tärkeää, varsinkin jos sitten on jotain varauskalentereihin asti menevää, niin on tärkeää, että ne on sitten ajantasaisia, että ne tilat varmaankaan ei muutu, että ne tilat itsessään saadaan botille hyvinkin helposti rakennettua, mutta sitten jos siellä on varauskalenteriasioita, että jos halutaan mennä sinne varaamiseen asti, niin sitten se vaatii totta kai integroitumista jonnekin järjestelmään, mistä löytyy se tilanne sillä hetkellä. Eli yksinkertaisimmillaan niin tavallaan jos miettii, että lomake versus botti, niin tavallaan se botti kysyy siihen sun tapahtumaan ja tilanne tarpeeseen liittyvät kysymykset, sitten se ohjaa niihin oikeisiin tiloihin ja siellä pystyy sitten katsoa sen varaustilanteeseen. Että tavallaan palvellaan sitä asiakkaasta vähän niin kuin paremmin ja tehokkaammin verrattuna, että olisi yksi iso varauskalenteri jossain tai vastaava. Okei. Onko teillä kokemusta sitten tämmöisestä toisesta keissistä, että opetetaan chattibotin avulla, eli jos mulla on korkeakoulussa kurssi, niin mä haluaisin siihen kurssiin integroida, että ne vois kysyä mistä vaan asiasta ja sitten ChatGPT vastaa. Toistaiseksi ei vielä ole sellaista, joka pystyisi niin kuin yleisesti toi tuon ChatGPT:n tuohon esille. Se on mielenkiintoinen ja tutkinnan alla oleva asia, että miten sitä pystyttäisiin hyödyntämään niin, että sille voidaan niin kuin opettaa tietyn vaikka just jonkun kurssin sisältö, että senhän se vaatisi, mutta varmasti tulee olemaan ainakin jossain vaiheessa mahdollista. Okei, kiitti. Se, että milloin se saadaan niin sanotusti kaupalliseen muotoon, niin se on remains to be seen niin sanotusti. Hyvä. Hei, superhyviä kysymyksiä, älyttömän konkreettisia. Tuossa oli selkeät käyttötapaukset molemmissa. Toissa oli tilojen hallinta, vuokraaminen ja toissa oli opettamiseen liittyviä vähän niin kuin testiä tai kannustamista. Tuleeko muita kysymyksiä? Onko sinulla Nikke siellä jotain mahdollisesti linjoilla, tai onko kerännyt, tai tuleeko muita mieleen tässä kohtaa? Ei ainakaan näitä olevan linjoilla. Tai jos tulee, niin nyt sieltä tuli. Totti, anna mennä vaan. No, hyvää huomenta kaikki. Kuuluuko hyvin? Kuuluu. Hienoa. Minulla heräsi sellainen kysymys, että puhuttiin noista analytiikkajärjestelmistä. Eli kun tämä botti kohta palvelee asiakasta jatkuvasti, mutta miten se kerää sen tiedon ja minkälainen järjestelmä siellä on taustalla, että niitä tietoja voidaan käyttää jatkotarkoitukseen? Eli kun siellä käydään joku keskustelu henkilön kanssa, niin minkälainen palvelu sitten yrityksellä on, että näkee, että mistä se asiakas oli kiinnostunut ja jos se haluaa ostaa vaikka jalkapalloa, niin oliko se kiinnostunut sinisistä jalkapalloista vai punaisista jalkapalloista? Ihan noin syvälle ei päästä meidän analytiikassa suoraan menemään, mutta meillä on siis Upsellerin oma analytiikka, joka kerää tiettyä niin kuin kävijädataa ja kaikki keskustelut totta kai on niin kuin luettavissa, mutta se vaatii tietynlaista pientä vielä niin kuin jumppaa sitten, että jos sieltä haluaa siniset ja punaiset jalkapallot erotella vielä, että mistä käydään keskustelua. Me pystytään seuraamaan just näitä ennalta asetuttuja steps and goalsia ja eskalaatioita, eli jos se botti ohjaa johonkin sen botin ulkopuoliselle sivulle, niin toiseen urliin
tai kirjautumaan tai tekemään jotain, niin näitä kaikkia pystytään kyllä seuraamaan. Ja sitten sitä reachia, eli kuinka monet tavallaan asioi sen botin kanssa, niin sitä lukua voidaan seurata, ja kaikki keskustelumäärät ja kaikki myös tyytyväisyyskysely tulee aina siihen keskustelun loppuun, eli että asiakastyytyväisyyttä ja sitä ratkaisuastetta pystytään myös seuraamaan sitä kautta. Myös että meillä on niin kuin oma analytiikka ja sitten lisäksi saadaan kyllä niin kuin kaiveltua tarkempaakin dataa ja analysoitua sitä sitten myöhemmin, mutta noissa meidän boteissa niin me seurataan niitä jatkuvasti, eli se jatkuvan kehittämisen aspekti on niin kuin tosi voimakkaasti näissä mukana, ja myös ollaan aika aktiivisesti yhteydessä asiakkaisiin ja niin kuin hyvin proaktiivisesti otetaan yhteyttä, jos siellä keskusteluissa rupeaa nousemaan jotain tiettyjä asioita, joita ei ole aikaisemmin esimerkiksi ollut. Että on siis sellaisia tapauksia, että me ollaan botin kautta, kun se on reaaliaikainen se keskustelu, niin pystytty havaitsemaan, että yrityksen jossain järjestelmässä on vika ja jotkut asiat ei mene läpi, ja sitten tavallaan niin kuin pystytty käynnistämään siellä sitten selvitystyöt ja korjaus sen asian tiimoilta, että tavallaan se reaaliaikaisuus siinä datassa on se houkutteleva asia. Joo, kyllä. Sitten vielä heräsi kysymys se, että kun siitä tulee se asiakaspalaute varmaan lopuksi. Joo. Sellaisilla pallukoilla, että peukku ylös, peukku alas tyyppinen. Niin kerääkö tämä botti sitten analytiikan perusteella sitten, että tekeekö se automaattisesti diagrammit ja kerää sille asiakastyytyväisyydestä erikseen, vai näkyykö siinä itse tiedossa, mitä se on kerännyt? Se pitää erikseen hakea sieltä, vai tekeekö se automaattisesti ne diagrammeja asiakastyytyväisyydestä? Meidän asiakkailla on käytössä analytiikka, joka tekee automaattisesti diagrammin niistä meillä on kahta eri palautetta. Meillä on saattaa olla viestikohtainen palaute, jossa on peukku ylös, peukku alas. Nyt ainakin toistaiseksi vielä käytössä. Sitä käytetään asiakkaiden puolelta tosi vähän tai käyttäjien päästä. Ja sitten käyttäjä, kun hän sulkee sen chatti-ikkunan, niin siihen tulee palautekysely, joka ollaan just itse asiassa muokattu siihen muotoon, että se kysyy ensin sitä peukku ylös, peukku alas, että onko tyytyväinen, ja sitten se kysyy myös sitä, että saiko asiakas sen asiansa, mitä tuli hoitamaan, niin selvitettyä. Eli me nyt ollaan lisätty siihen palautekyselyyn myös se ratkaisuastekysymys. Eli sitten se jakaa sen 3 eri vaihtoehtoon, että on tyytymätön, tyytyväinen, ja sitten on vielä tämä, että sain asiani vireille, joka yleensä on tyytyväinen myös. Ja bottiasiakkaat valitettavan harvoin jättää palautetta, että sanotaan, että noin 10% kaikista keskusteluista päätyy siihen, että asiakas jättää palautetta. Että se olisi ihanaa, kun sitä saataisiin enemmän, niin se helpottaisi vielä. Ja sieltä palautteen kautta toki tulee siis myös sellaista palautetta, joka ei koske varsinaisesti bottia, että sieltä saadaan myös niin kuin yritykselle sellaisia palautteita, jotka auttaa ehkä kehittämään yrityksen palveluita. Kyllä, tuo on hieno kuulla. Toi helpottaa ainakin myyjän myyntiprosessia hieman, kun sieltä voidaan kokonaan ottaa pois se asiakaspalautekohta, kun se tehdään automaattisesti. Hieno kuulla. Kiitos. Hyvä kysymys. Hienosti. Joo, ihan naulan kantaa. Loistavaa. Onko vielä kysymyksiä? Meillä ei ole tämän palvelun jälkeen tai tämän webinaarin kirjan minnekään. Että jos on jotain kysymyksiä, niin antakaa vielä tulla. Jos ei ole, niin ollaan pari minuuttia yliajalla. Hienoa, että tuli noita kysymyksiä vähän keskusteluun. Hei, kiitos tästä webinaarista kaikille osallistujille. Me pyritään aina pitämään tämä joka kuukauden viimeinen torstai, eli seuraava webinaari tulisi olla sitten niin kuin helmikuussa. Säädetään vähän se hiihtelman suhteen, että varmasti mahdollisimman moni pääsee. Iso kiitos mun puolesta. Iso kiitos Laura. Kiitos myöskin minun puolesta. Kiitos kaikille tästä puolituntisesta, niin ei muuta kuin hei, tsemiä päivää ja jatketaan sitten seuraavan kerran. Meille tulee kutsua ja yhteenveto tästäkin webinaarista kaikille ilmoittautuneille. Ja lisäkysymyksiä otetaan vastaan ihan milloin vaan haluatte olla yhteydessä.